Joo, jossain tuossa jo kommentoinkin sitä, että siellä on näköjään pikkusen nyt julkaistu lisää niitä tyypillisiä esimerkkitehtäviä siinä AMK-valintakokeessa. Ja ei nyt valitettavasti tähän hätään ole aikaa ihan niitä kaikkia läpi käydä, mutta jotain kuitenkin. Ja ehkä tuossa jonkun ajan kuluttua, kun pikkusen kiireet helpottaa, niin voisin käydä ne kaikkikin ja vaikka julkaista, jos niistä nyt jollekulle jotain apua olisi. Ja löytyy tuolta ensimmäisenä siellä tällä mulle uusi, jonka näin nyt ensimmäistä kertaa, tai näin hetki sitten ensimmäistä kertaa, oli tämä esimerkkitehtävä 3, joka liittyy kelloon. Kello on sinänsä hyvinkin perusteltu tehtävä, tai kelloon perustuva tehtävä, koska sehän ei tunnetusti noudata näitä meidän SI-järjestelmän aika lailla selkeitä yksikön muunnoksia siten, että 1 metri on 10 desimetriä ja 1 desimetri on 10 senttimetriä ja 1 senttimetri on 10 millimetriä, vaan 1 tunti ei ole 100 minuuttia ja 1 minuutti ei ole 100 sekuntia. Siellä on ihan omat suhteet ja sen takia on ihan ehkä okkin laittaa tähän kelloon liittyviä tehtäviä, koska kuitenkin minuutit, sekunnit ja tunnit pitää tuntea ja niiden väliset muunnokset, niin on ihan ok, ei siinä mitään. Mutta ei mene ihan 10 kertomalla tai 10 jakamalla välttämättä. Ja tämä on sitten muotoiltu niin, että joku Eeva lähti sitten kouluun tiettynä aikana ja oli perillä tiettynä aikana. Iltapäivällä tietysti sama matka toisinpäin, mutta hän jäi sitten hetkeksi kavereiden kanssa jumiin, niin paluumatka kesti pidempään ja kysyttiin sitten, että kuinka paljon pidempään se paluumatka kestää. Vaihtoehdot oli tuossa, niin kuin näkyy tahallaan on tilanne juuri se, kun sanoin, että jos laskette tuon erotuksen minuutteina, niin sitä ehkä pitää muuttaa tunneiksi, tai jos laskette sen tunteina, se pitää sitten ehkä muuttaa minuuteiksi, koska noita vaihtoehtoja on annettu sekä tunteina että minuutteina. No, katsotaan, miten toi menee. Ensin menomatkaa kuluu tuosta 7.53 menee 7 minuuttia, että kello on 8 ja sitten vielä 5 minuuttia päälle, niin 12 minuuttia. Paluumatkaa kuluu ensin 37 minuuttia, että kello on 15 ja sen päälle vielä 11 minuuttia, eli 48 minuuttia. Tämän jälkeen toi matkaan kuluneen aikojen ero on ihan helppo laskea 48 minuuttia miinus 12 minuuttia, eli 36 minuuttia pidempään se paluumatka kesti kuin meno. No se nyt on selvää, että tuo ykkösvaihtoehto 32 minuuttia se ei ole, koska tämä on 36 minuuttia, niin lähdetään katsomaan, mitä on tuo 0,6 tuntia, joka siinä on kakkosvaihtoehto. 0,6 tuntia on 0,6 kertaa 60 minuuttia, koska 1 tunti on 60 minuuttia, eli 36 minuuttia. Se taas sitten tarkoittaa sitä, että tuo kakkosvaihtoehto on se oikea näistä tässä esimerkkitehtävässä. Eli siinä olisi pitänyt sitten valita ratkaisuksi tuohon kysymykseen, kuinka paljon pidempään paluumatka kesti, niin tuo kakkoskohta 0,6 tuntia pidempään. Ihan tahallaan tehty näin, että kaikki ei ole minuutteja, vaan toi muunnos pitää tehdä. Ihan tyypillinen yksikön muunnostehtävä. No sitten siellä on uutena myös ainakin mulle tämä esimerkkitehtävä 4 oli annettu joku lauta, jolla on tietty mitta, ja sitten se pitää saada 3 palaa, ja ei niin, että ne olisi tasamittaisia, vaan pituuksien suhde on 1:2:6, mikä on lyhimmän ja pisimmän osan pituusero. Lähdetään ratkaisemaan sitä niin, että lyhintä pätkää merkataan x, silloin tilanne on tämä, että seuraava on 2x ja tuo viimeinen on 6x, ja tuo koko mitta on sitten se 450 senttimetriä, eli tuo koko laudan mitta. No me saadaan yhtälö, noiden pätkien summa, x plus 2x plus 6x on tuo koko laudan mitta, 450 senttiä. No joo, jos halutaan saivarella, niin saattaessa nyt siitä saattaa milli lähteä joka kerta, koska kyllähän se teräkin siitä hiukan sitä syö, mutta oletan, että se nyt ei ollut tässä tärkeää. Silloin tuo yhtälö voidaan ratkaista, 9x on 450 senttiä, ja tuo lyhin pätkä x on 450 senttiä jaettuna 9, eli 50 senttiä. Se on se lyhin, ja pisin on sitten 6x, eli 6 kertaa 50 senttiä, se on 300 senttiä. Ero on silloin 300 senttiä miinus 50 senttiä, eli 250 senttimetriä, ja sellaista vaihtoehtoahan siinä KO-tehtävässä ei ollut, eli oikea vastaus on ei mikään näistä. No, niin kuin mä sanoin, tämä on hyvin tyypillinen tällainen osittelutehtävä. Muistan aikanaan itse, niin näitä tuli hyvin usein esiin siinä muodossa, että esimerkiksi joku perintö
joka pitää jakaa sisarusten kesken, tai sitten joku peltoala, joka pitää jakaa tietyssä suhteessa jostakin syystä. No otetaan tällainen hatusta revästy esimerkki siitä ikään kuin toisesta tavasta tehdä tämä sama tehtävä. Ja se voisi olla vaikka tämmöinen. Tietty rahasumma jaettiin 3 A, B ja C kesken siten, että A sai 40%, B 20% ja C sai loput. Kuinka paljon rahaa kukin sai. Tahallaan tässä olen nyt valinnut hyvin helpot luvut. Syy on se, että se matemaattisten taitojen osuus tehdään ilman laskinta, niin se pitää olla näin helppo, että tämä menee ihan helposti ilman mitään hankalaa laskin operaatioita. Uskon, että jos tämän tyyppinen nyt jatkossakin tulee, niin prosenttiluvut ja rahasumma on huolellisesti valittu niin, ettei siinä mitään jäätäviä kertolaskuja tai jakolaskuja joudu tekemään. No joo, katsotaan miten tästä ratkaistaan. Tässä tapauksessa A sai tuosta summasta 40%, 40 sadasosaa kertaa toi, niin mä heti supistan 10, eli 40 kertaa toi. Ja toi 6250 voidaan laittaa muotoon 5 kertaa 1250. Sitten tuosta voidaan supistaa tuosta toi vitoset pois, ja toi kakkosella kun supistetaan, niin jäljelle jää 2 kertaa 1250, eli A saa 2500. Ihan samalla systeemillä toi pitää olla tietysti toi B-prosenttilukukin helppo. Se on 20%, menee ihan samalla lailla, tuosta supistuu noin pois. Eli siinä käy niin, että tämä kyseinen B saa puolet ton A-summasta, 1250, ja sitten on jäljellä enää toi meidän C. Se sai, voidaan laskea erotuksena, tietysti se sai sen, mitä A ja B ei saanut, eli tuossa on A ja B saamat summat, vähennetään se tuosta, niin tulee 2500, tai tietysti se voidaan, koska koko summa on 100%, A sai 40 ja B 20, niin C sai sen lopun prosenttiosuuden, eli 40%. Me ollaan se jo laskettu, mitä 40% tuosta on, niin se sai silloin saman kuin A, tuon 2500. Tällaisia. Katsotaan.